Joo, kävin tuossa kaivelemassa taas parisen tuntia meni pelloilla ja löytyi tällaisia musketin kuulia. Mä kuvaan näitä videoita GoPro Hero 4. Zoomi ei ole kovin lähelle menevä, tai siis zoomia ollenkaan, mutta nää ei kovin lähelle tarkenna. Musketin kuulia, niitä olisi saanut kaivaa aika paljonkin sieltä, niin paljon kuin jaksat vetää pellolta. Sitten oli yksi pienempi, aika erikoinen. Sitten oli ammuksen kärkiä, luoteja ja yksi on ihan pamahtamaton, räjähtämätön ammus. Sitten erikoisin oli näihin musketin kuuliin liittyen tällainen. Siinä on kiinni vielä 2 musketin kuulaa. Tää on tämmönen hajonnut niinku joku. Mä en todellakaan tiedä mikä tää on. Kun mä putsaan tätä, niin ei se nyt hirveästi tule kertomaan lisää, mutta jonkun näköinen juttu. Ja siellä on 2 musketin kuulaa kiinni vielä. Sitä samaa joukkoa. Tällaisia. Rautanaulaa kaikkea roskaahan sieltä saa kerätä, mut aina löytyy jotain mielenkiintoistakin. Pääasiassa roskaa, mut tällaista sarjaa settiin nyt löytyy. Palaillaan.